varma olekin, joka on tosi hieno asia, että asia kiinnostaa. Ja tota, me pitäisi varmaan pitää paljon useamminkin palavereja, jossa keskustellaan ja muuta. Ja varsinkin hankkeista, josta helposti lähtee ihmiset keskustelemaan ja se, niin kun on paljon huhuja ja muita vastaavia, jotka on niin kun hyvä käydä sitten läpi, että mikä on se todellinen tilanne, koska useasti ne, mitä sitten jostain kautta saattaa sitten kantautua ainakin omiin korviin, niin kuulostaa aika etäiseltä siltä, mitä se todellisuus on. Mutta tosi hyvä, että tälle on kiinnostusta. Kiitos, että olette tullut ja kysykää, kommentoikaa, korjatkaa. Ajatus on, että mä kerron ihan lyhyesti taustat ja sitten sen jälkeen kierrettäis tää ympäri. Ja jos teillä on aikaa, niin voitais samalla vaikka kiertää tuolla alakerrassa ja muualla, niin näette myös paikat, mitä me täällä stadionilla muutenkin tehdään. Et mä luulen, että aika moni ei ole välttämättä käynyt täällä ja ehkä tiedä tätä meidän toiminnan laajuutta ja muuta. Meillä on täällä Sami Smolander ja Jupe Väre, jotka on hienosti ollut koko aika meidän kaupallisella puolella niin kuin auttamassa, että me saadaan hankkeita eteenpäin, saadaan mahdollisimman paljon hyviä asioita eteenpäin, ja he ovat jatkossakin meillä niin kuin niitä ihmisiä, joihin kannattaa ottaa yhteyttä, että hei, me halutaan tällaisia, me halutaan asiakaupaskokemuksia tällaista. Ja jos on tilaus tällaisille palavereille, niin pidetään useammin, koska mä ainakin koen, että se vuorovaikutus, mikä teidänkin suunnalta yleensä tulee, niin se on antanut meille paljon. Okei, mä käytin vanhaa kuvaa, joka tona vuonna tuolle töölö ihme ei ollut ehkä sitten, sanotaan, että se silloin oli ehkä vähän huono karma, mutta mä uskon, että tässä hankkeessa se näin ei ole, mutta kuvana kaunis. Ja lyhykäisyydessään, niin musta on tärkeä muistaa, että stadion on rakennettu jo 18 vuotta sitten. Ja tämän omistaa kaupunki, sen omistaa nyt, sen omistaa jatkossa kaupunki. HJK ei omista tätä, ei ole koskaan omistanut. Se miten tämä on aikaisemmin ihan lyhyesti tästä omistussuhteesta, niin kaupunki omistaa. Sitten täällä on tiettyjä aitioita, jotka omistaa yksityisiä henkilöitä. Sitten on palloliiton tilat, jotka palloliitto omistaa, ja liikuntaviraston tilat. Tämä on hyvä ymmärtää. Sitten on stadion yhtiö, joka hallitsee siitä, mitä tapahtuu kentällä ja joissain muissa tiloissa, minkälaisia vuokralaisia meillä kenties on ja minkälaisia tapahtumia järjestetään. Alun perin stadion yhtiö, se oli kolmeen osaan, se oli HJK, Jokerit ja Palloliitto. Jokerit jäi aika nopeasti pois, ei. Ja samoin sitten 2009, se oli varmaan mun ensimmäisiä tehtäviä, mitä mä täällä olin, niin me sitten myös sovittiin Palloliiton kanssa niin, että stadion yhtiö, joka siis pyöristää tätä stadionia, omistaa 100% HJK. Eli me olemme hallintayhtiö, jolla on oikeuksia tähän stadioniin, mutta me emme ole kiinteistönomistaja. Meillä ei ole kiinteistönomistajan oikeuksia, eikä tule myöskään jatkossa olemaan. Nythän on tilanne on aika jännä, että joku muu omistaa kiinteistön kaikkinensa ja vuokralainen aikoo. Tervetuloa. Ottakaa pullaa sieltä. Joo. Niin pitää hereillä. Ja me ajetaan, mutta me ollaan koettu, että silloin kun tämä rakennettiin ja me ei tietenkään oltu osana rakentamisessa, enkä minä ole nyt täällä rakentamassa yhtään mitään, niin tässähän on jossain vaiheessa otettu jonkunnäköisiä oikopolkuja. En tiedä mistä syystä, en osaa sanoa mitä silloin tapahtui, mutta me kaikki varmaan tunnistetaan nämä ongelmat, että täällä tuulee, täällä on kylmä, täällä sataa useasti ja se on asiakaskokemuksena aika vaikea. Tällä hetkellä tässä on myös ongelma, että stadion ei täytä UEFA-vaatimuksia. Me ollaan poikkeusluvalla tietyissä jutuissa, mutta sen verran täytyy tietysti rauhoittaa, että aika moni muukin stadioni maailmalla on poikkeusluvalla. Että kyllä mulla on se usko, että niitä on aina jollain tavalla saatavilla, mutta se vaatii aina enemmän ja enemmän töitä ja enemmän ja enemmän tietysti lupausta sinne UEFA-suuntaan, että tällaista asiat saa. Mitkä kohdat eniten kiinnostaa? No siis lukuisia ihmisten liikkuminen, pelaajien liikkuminen, erinäköiset turva- ja hätäpoistumistiet, median kriteerit, ulkotuotantoautojen kriteerit, varageneraattorit, valaistus, siis on ollut viranomaistilat, niitä on lukuisia erilaisia. Mun mielestä suuri osa niistä on ihan täyttä skeidaa, ja kun saa käyttää, ei haittaa mulle. ne on enemmän niin kuin nipottamista, jolla ei oikeasti merkitystä. Lyhykäisyyden, jos me saadaan tarpeeksi tiloja, jotka ovat katon alla aidattuja, jollain lailla suljettuja, niin silloin me selvitään, me pystytään aina osoittamaan. Monessa muillakin, jopa isoilla stadionilla on sanottu, että hei, toi on se tila, vaikka todellisuudessa sen käyttötarkoitus olisi joku muu. Et moni UEFA:n kriteereistä ei niin kuin, niistä pääsee kyllä läpi, kunhan on vain tietty määrä. Mutta
on tässä hyvääkin. Sijainti on aivan loistava. Eihän siis oikeasti missä sä löydät stadionin keskellä Helsinkiin ratikkamatkan päässä keskustassa. Tällaisessa urheilumiljöössä, missä löytyy kaikki mahdolliset urheilupyhätöt vierekkäin. Tämä on hienoa asia, että meidän keskusta. Meillä on ihan hirveä määrä trafiikkiä täällä, erilaisia tapahtumia, erilaisia arjen käyttötarkoituksia. Ja jos ajatellaan niin kuin kaupungin kannalta, niin tämähän on yksi parhaiten, mikä on maksanut itseään niin kuin käyttömäärissä takaisin. Että se, kuinka paljon täällä liikkuu ja kuinka paljon tää liikuttaa ihmisiä, niin tää on aivan omassa kategoriassaan verrattuna siihen investointiin, mitä laittaa. Ja niin, me ollaan oltu isona osana, tai itse asiassa se osa, joka on mahdollistanut, että tässä stadionilla, mutta myös tällä alueella pystytään tällä hetkellä liikuttamaan niin paljon ihmisiä, HJK:n pitää olla siitä ylpeä. Me halutaan toteuttaa hanke, me ollaan tätä pitkään suunniteltu, ja me halutaan aloittaa tänä vuonna vielä. Se on meidän tahtotila. Se ei ole välttämättä kaikkien muiden tahtotila, eli yleensä viranomaiset liikkuu joskus pikkasen hitaammin, ja mä uskoisin, että tässä kuitenkin kahden vuoden sisällä niin me saadaan hyvin paljon aikaa, mutta mä uskon vahvasti edelleen, että me saadaan tänä vuonna aloittaa jo. Ja tarkoituksena on kaksi tarkoitusta. Yksi, me ratkaistaan nämä, niin kuin, mitkä liittyy tähän meidän eri asiakasryhmien tarpeisiin ja haasteisiin, jotka liittyy tietysti niin kuin, tähän tuuleen ja sateeseen, mitä on puhuttu. Me halutaan ratkaista ne UEFA-kriteerit, mutta myös tehdä tästä niin kuin, toiminnallisesti käyttökelpoisempi. Me ollaan palloteltu hyvin, siis nyt 3-4 vuoden aikana, hyvin paljon erilaisia vaihtoehtoja, käyty hyvää vuoropuhelua virastojen kanssa, kaavoittajan kanssa, lupayksiköiden kanssa, toimijoiden kanssa. Me on palloteltu siis useita kymmeniä, jos ehkä ihan vielä 100, mutta kymmeniä eri vaihtoehtoja, mitä me voitaisiin tehdä. Ongelma on tämä alue. Tämä alue on hyvin tarkkoin säädelty, tässä on erilaisia kriteereitä, joita yksinkertaisesti ei pysty vaan ohittamaan. Meillä ei ole minkäännäköistä mahdollisuutta tehdä merkittävää rakentamista tai kapasiteetin lisäämistä. Se on yksinkertaisesti täysin mahdoton. Sille me emme tule saamaan lupaa, tai sitten siinä lupaprosessissa voi mennä useita vuosia. Ja me olemme päätyneet sellaiseen niin kuin lopputulokseen, että me haluamme silti tehdä, että mun mielestä tämä vaatii kohennuksen, tämä vaatii upgradein, tämä vaatii edes jonkunnäköisen updatein nykypäivään, ja myös toiminnallisesti tämä vaatii sen, että tämä me tehdään uudelleen. Et me ollaan niin kuin ottamassa aika iso etukeno sillä varjolla, että tähän ei tule mitään merkittävää rakennusta, joka olisi maksamassa sitä toimintaa. Eli lyhykäisyydessään se, mikä meillä on tällä hetkellä, me ollaan jätty rakennuslupa, ja ensimmäisen projektin vaiheessa, niin tämä koko projektin noin arvio on, sanotaan noin 4 miljoonaa, ja sillä ei tule mitään lisäkapasiteettia, ja sillä ei tule mitään merkittävää lisärakennusta. Tämä perustuu puhtaasti nykyisessä olevien toiminnallisten ja asiakkaiden tarpeiden ratkaisemiseen. Ja pysäyttäkää, jos on. Osa yksi. Me halutaan yksinkertaisesti eteläpäätyä, me halutaan aloittaa se tämän avulla, me halutaan laittaa sen taustan olevan, voidaan kiertää myöhemmin, niin me voidaan konkreettisesti näyttää, mitä siellä tapahtuu, laittaa katto päälle ja karkastua lasia oleva aita, joka on ainoa, niin kuin, johon voi saada luvat, joka tarkoittaa, että siitä ei tule sisätilaa, mutta siitä tietenkin niin kuin, sää ja tuuli ratkeaa tällä, ja se on ehkä se yksi, mitä me saadaan eniten palautetta, että tätä toivotaan ja muuta. Pelkästään sen, että me laitetaan katto siihen ja laitetaan lasiseinä, niin sen hinta on 1,5 miljoonaa euroa, joka tulee täysin puhtaasti vain ja ainoastaan HJK:n taskusta. Mutta me kuitenkin koetaan, että se kannattaa ja pitää tehdä tavalla tai toisella, koska meidän on pakko saada tämä upgradeattua nykypäivään ja myös sitten antaa mahdollistaa sitä, että kaikilla meidän asiakkailla se kokemus niin kuin paranee. Ja se antaa myös mahdollisuuden totta kai tehdä sinne alle, vaikka se ei ole lämmintä tilaa, se on siis puolilämmintä tilaa, niin palvelu, mikä ikinä, ja mä mielellään ottaisin teiltä siihen niin kuin ajatuksia, että mitä se voisi parhaimmillaan olla ja mitä sitten siinä on. Mutta tuossa näkyy vähän kuvaa tietysti, miltä se näyttää ja noin poispäin, sillä pelkästään tällä ei ole mitään kaupallista muuta merkitystä muuta kuin, että tuuli ja sade vähenee.
mites omistaja, eli Helsingin kaupunki suhtautuu tähän, että voiko laittaa omaa rahaa tähän näin? No mitäs sä mieltä olisit, jos joku laittaa sun omistamaan kiinteistöön rahaa, niin eiköhän ne ole ihan tyytyväisiä. Näkyykö se jotenkin sitten vuokrasopimuksessa? No, meidän tavoite on, että se vuokrasopimuksia, niin kun me saadaan mahdollisuus pitempään vuokrasopimuksia, joka meille taas myös jatkuvuuden kannalta tärkeää. Se ei ihan yksiselitteisesti näin mene, mutta tavoitehan on, meidän HJK:han katsoo, että tämä pitää olla meidän koti, ja jos me aletaan tähän investoida, niin meillä pitää olla myös edellytykset tehdä se. Edellytykset myös toimia tässä pitkään. Se on ihan ehdottomasti, se on täysin oikealla jäljellä, että tämä on yksi meille tärkeimmistä kriteereistä, että me voimme jatkossakin toimia tässä 30 vuotta tästä eteenpäin. Että me puhutaan niin kuin, löyhästi niin kuin 30 vuoden investoinnista, mitä me nyt tehdään. Niin kuin, se ei ihan yksiselitteisesti näin mene, koska tämä stadion ihan kilpailutetaan tietyn väliajoin. Mutta kaupungin kanssa keskustelut on toimii hyvässä yhteistyössä. Ja sen vielä täytyy sanoa, että kaupunkihan ei ole tehnyt lopullista päätöstä, saadaanko me tehdä tämä. Että he voivat vielä yksiselitteisesti päättää, että nyt että ei ole vielä tämän aika, mutta mä pidän sitä hyvin epätodennäköisenä, koska nimenomaan mehän tehdään jonkun kiinteistön arvoa kasvattava hanke. Mihin asti se tänne vuokrasopimus olikaan? Meillä on 13 vuotta vielä vuokrasopimus jäljellä. Tuohon hintalappuun se kuulostaa maalikokorviin korkealta, selittääkseen materiaalikustannukset vai mistä se muodostuu? Se on tuon hintaista rakentaminen. Pelkästään katto ja se karkaistun lasin osuus on yksiselitteisesti toi. Ei, siis se on ihan, se on kilpailutettu. Meillä on, te voitte hyvin kuvitella, että minä en ole täällä niin insinöörin ominaisuudessa, vaan me kilpailutettiin ensin niin kuin rakennuttajakonsultit ja sitten me ollaan kilpailutettu tietenkin nämä toimittajat ja kaikilta toimittajilta tulee hyvin yksiselitteisesti tämä sama ratkaisu ja sama hinta. Itse asiassa Helsingin kaupunki teki tämän täysin saman rakennussuunnitelman 5 vuotta sitten, ja ne on hakenut siihen rahoitusta sisäisesti 3 vuoden ajan, mutta eivät löytäneet sisäistä rahoitusta. Eli Helsingin kaupunki on tehnyt tämän täysin saman suunnitelman kiinteistön omistajan, koska ne koki tämän tarpeen, mutta eivät löytäneet siihen rahoitusta, joten me todettiin, että koska tämä on myös hyvin pitkälti meidän intresseissä, niin me halutaan nyt sitten satsata tähän. Onko tähän vielä jotain? Tosiaan rakennuslupa on jätetty ja tämä eteläpäädyn arvio on, mitä me tässä ensimmäisessä vaiheessa tehdään, on 1,5 miljoonaa, ja, tai siis ei se ole arvio, se on hyvin tarkka. Tuossa nyt suljetaan yksi tuulennaukko, niin tavallaan onko se laskettu, että se muuten vaikuttaa niin muihinkin katsomoihin? Tämä vaikuttaa pääkatsomoon, mutta ei esimerkiksi. Itäkatsomossa ei ole ihan samanlaista ongelmaa, mutta ei vaikuta itäkatsomoon. Ei. Että jos katsotaan niitä tuulen käyttäytymistä ja muuta, niin lähtökohtaisesti yleensä aina täältä päin on tullut. Ja kakkosvaiheessa meillä on tarkoitus tehdä sitten pohjoispääty, mutta tällä nyt lähtökohtaisesti haetaan nimenomaan eteläpäädyn parantamista. Kyllä se vaikuttaa pääkatsomoon myös, mutta sanotaan 95% tämän hankkeen tarkoitus on eteläpääty, jossa tietysti niin kuin meidän niin kuin uskollisimmat varmasti onkin tällä hetkellä. Niin että totta kai ratkaisut tässä vaikuttaa myös pääkatsomoon, se on ihan selvä asia. Sanoit, että seuraavaksi olisi tuon Etelä-Italian, jos pohjoittaa. Mä palaan siihen kohtaan, vai haluatko tässä vaiheessa? Ei, kun mä ajattelin, että jos te olette siihen lähdössä, niin mä vaan mietin, että minkä tapahtuu. No, palataan kohta kuulla. Hienoja kysymyksiä. Lisäkapasiteetista sanoit, että aika vakuuttavasti, että semmoista ei ole mahdollisuutta tehdä, niin onko tämä niin 30 vuoden tähtäimellä, että ei ikinä? Ei tietenkään sano ei ikinä, ja totta kai on erilaisia ratkaisuja, millä pystytään jonkun verran, mutta totta kai meidän tähtäinhän on, että me saataisiin sellainen nousu, että me voi itsekin joudutaan arvioimaan, että mikä se seuraa on, mutta on siinä erinäköisiä optioita, joita me voimme miettiä, mutta tällä hetkellä ei ole minkäännäköistä ennusmerkkiä, että se hintalappu, mikä siitä kapasiteetin nostamisesta maksetaan ja mikä se todellisuus meillä tällä hetkellä on, niin tällä hetkellä me ollaan tosi kaukana, mutta mä en sano, etteikö tällaiset asiat voisi tosi nopeasti muuttuakin. Joo, kun on vaan näkynyt joskus jotain suunnitelmia, niin suurin piirtein tuhlaamisesta, toki tällä hetkellä ei kovin usein ollut, kun myyty nämä nykyisetkään.
ne ei ollut meidän suunnitelmia, ne on ollut Palloliiton suunnitelmia. Ja mitkä on tullut jostain vuotanut. Me ollaan tehty erinäköisiä suunnitelmia niin kuin, tosi korkeillekin saakka, niin kuin, mikä sen kapasiteetin raja voisi maksimissaan olla, mutta niille ei ole minkäännäköistä edellytystä, niin kuin investoinnille ei ole olemassa minkäännäköistä edellytystä. Pelkästään se, että vaikka me saataisiin ne kapasiteetti myytyä, niin silti se talousyhtälö ei toimi. Että se, mitä siitä maksetaan versus vaikka se olisi joka kerta täynnä, niin se ei tule maksaa itsensä takaisin. Se on hyvin, hyvin helppoa tai yksinkertaista matematiikkaa siltä osalta. Yksi jos päädyn palvelut paranee, niin pääseekö muut katsomaan, että nauttii niistä? Kyllä se on pääty, on pääty. Ja ei se, siis tavallaan, nythän me tehdään ensiksi, että me saadaan se tavallaan infra sellaiseksi, että sinne edes kannattaa miettiä sitä seuraavaa palvelua. Että ei meillä ole niin kuin, tavallaan se, että nyt huomioidaan, että tämä mitä me tehdään, niin täällä saa katon ja seinä. Tällä ei saa niin kuin hirveän paljon, tai tällä ei saa vielä hirveästi muuta, mutta tietysti sen sisällä on sitten helpompi alkaa jo miettiä niin kuin niitä. Ja meillä on siinä olemassa oleva suunnitelma, toivon kun me mennään tuonne alas, niin mä voisin vähän avata sitä, mikä se ensisijainen lähtökohta. Mutta tämän kanssa me ollaan täysin auki vielä sen suhteen, että se on keskustelu teidän ravintoloitsijan kanssa, että mikä olisi se paras tapa tehdä siellä. Että me ollaan jonkun verran sitä hahmoteltu, mutta loppupelissähän se on niin kuin käyttäjien tarve, että ei tää on niinku niin vaihtoehdota siellä ei kuitenkaan ole niinku ihan poskettoman isot, että miten se sitten tehdään, niin miten he saadaan se toimivuus tehtyä, niin se on hyvä kysymys. Hyvä. Vieläkö tulee tästä eteläpäädystä? Ja tosiaan niinku sanottu, me yritetään aloittaa vielä tänä vuonna rakentaa, jotta se olisi ennen ensi kauden alkuun valmis. Kauden aikana me ei nyt ehitä enää aloittaa sitä. Mutta marras-joulukuussa, jos aloitetaan, niin ensi vuoden huhtikuussa pitäisi olla. Miten oletko vaikuttaa mitään liikkuja? Kohta näette. Alentavasti. Eikö se ole hienoa? Teillähän on mahdollisuus osallistua tähän ostamalla bisnesseminaarin lippuja klubien klubi. Jos ajattelee, että me myydään 3 vuoden kausikorttia, 2,74, 50, 7, 50, jotka on niin kuin melkein niin kuin 40% alennus nykyhintoihin. Tämähän on jokaisen mahdollisuus täällä, että me annetaan niin kuin 3 vuoden ja tämä nimenomaan liittyy tähän näin, että ei me tällä niin kuin koeta, että me saadaan 1,5 miljoonaa kasaan. Me ikinä niin kuin faktaa, että me ikinä saadaan sitä lipputulon kasaan. Meidän pitää keksiä muita tulonlähteitä ja niinhän me keksitäänkin. Me koetaan, että pitkässä juoksussa tämä vaan pitää tehdä. Eli mitä me haetaan, niin me ollaan seminaarilla saatu jo jonkun verran rahaa ja sitten tietysti täällä klubien klubilla yritetään saada jonkun verran rahaa ja sitten itse laitetaan vähintään 2-3-kertaisesti se sama raha, mikä me saadaan näillä. Eli lippujen hinnat ei tule nousemaan tässä vaiheessa, eikä ole mun mielestä mitään näköpiirissä, että tämä ei niin kuin liity tämä projekti siihen, että lippujen hintoihin. Seminaarissa oli koko luokan kuluja, paljon se oli porukkaa? Siellä oli parisen sata. Parista. Mulle se oli ehkä vähän pettymys suoraan sanoa, että niillä puhujamäärillä, mutta se oli toisaalta meille niin kuin hyvä keissi, jossa jäi suoraan rahaa kassaan. Ja kuitenkin suhteellisen muutamalla puhelinsoitolla tuli kasaan muuta, niin se ei niin kuin... Mutta jos katsotte näitä, niin kuin, en tiedä mikä teille tuli kokemus, että 3 vuoden kausikortti, jolla itse asiassa tehdään itsellensä jotain hyvää, niin me koette, että tämä on ihan hyvä tarjous. Miten, mikä teidän oma kokemus on? Tai kaikki on jo ostanut sen? Okay. Sami ja Juppe myy mielellään teille tästä näin. Jokainen, joka tuli tähän, niin sehän oli se 10 korttia per kappale oli se tarkoitus. Mutta se ehkä leikki sikseen, niin mun mielestä me haluttiin niin, että tämä on osallistava kokemus myös sillä lailla, että ei tätä niin, että jos tavallaan on itse maksamassa sitä, että sitoutuu seuraan, saa sen tuotteen halvemmalla hinnalla, mitä se muuten olisi. Että näähän on ihan törkeästi halvennettuja hintoja niin kuin siihen nähdä, mitä nyt on. Ja kuitenkin loppuperässä, niin kuin mä en yhtään tätä kaunista sen enempää, loppuperässä tämä maksaja on HJK. Me pitää jollain muilla rahoitusmetodeilla tämä saada tehtyä. Tämä ei tule lipputuloilla. Tämä ei tule ikinä kasaan lipputuloilla, ei koskaan. 4 miljoonaa kokonaissumma projektille, niin me ei siinä 30 vuodessa olla niin kuin
ehkä niin kuin kahteena sillä tasolla, että me saataisiin edes kasaan. Mutta joo, hyvä. Sitten mennään eteenpäin hyvään kysymykseesi. Pohjoispääty, vaihe 2. Tämä on ehkä vähän teknisempi piirros, mutta sinne tulee käytännössä täysin sama ratkaisu. Eli sinne tulee katto, sinne tulee taakse lasiseinä, mutta sinne tulee myös tälle puolelle seinä. Ja siitä tulee lämmintä sisätilaa. Tämä on vaihe 2, jota me tietenkin pitää niin kuin miettiä tarkkaan, että onko meillä rahaa ja mahdollisuutta tähän. Ja se tapahtuisi sitten seuraavana, ehkä ensi vuoden loppupuolella ja muuta. Ja siinä meillä on ihan selkeä biiffi siinä, että sinne me voi, jos me saadaan sinne lämmintä sisätilaa, niin se vaikuttaa siihen, että me pystymme myös tekemään erinäköisiä erinäköisiä yritystilaisuuksia, me pystytään tekemään. Niitä on helpompi, lämpimiä tiloja on 100 kertaa helpompi kaupallistaa. Ja sille me uskotaan, että me löydetään kyllä niin kuin mahdollisuus maksuun ja muuta. Ja mä uskon, että sitten meillä on molemmista päästä kiinni, meillä on hyvin lasitettu, me saadaan tonne siirrettyä HJK:n toimintaa lisää ja meidän erinäköistä sekä ottelutapahtumaa, mutta sitten tietysti myös niin ottelun ulkopuolesta tapahtumaa. Se on se vaihe 2, tämä on 2,5 miljoonaa maksaa, koska se on sisätilaa. Ja sillä me pystytään, niin kuin tuossa kun sä kysyit niitä UEFA-kriteereitä, niin tuossa nyt lyhykäisyydessä, että mihin ne saadaan mahdollisesti ratkaistua, mutta tämä nyt ei ole hirveän kaaviona nyt kuitenkaan kerro sen enempää, mutta tuo pohjoispäädyn osalla me saadaan ne puuttuvat UEFA-kriteerit kyllä niin kuin ratkaistua, ja silloin meillä ei ole enää se kysymys, että saako tässä pelata vai eikö, vaan silloin me saadaan, ja tämä on 3 vuotta varmasti niin kuin kuranttia meidän kannalta. Onko tuossa eteläpäivän kattamisessa otettu missään vaiheessa huomioon, että se jossain vaiheessa tulisi lämmitetyksi tilaksi? No sitä on mahdollista jatkaa sitä lämmitetyksi tilaksi, mutta sillehän pitää löytyä sitten jonkunnäköinen järkevä käyttötarkoitus ja maksaja myös siltä osalta. Mutta lähtökohtaisesti, jos halutaan nopeasti liikkeelle, niin tämä on se malli. Ja mä en usko, että moni varmaan niin kuin, tai me analysoitiin asioita monelta eri kannalta ja me koettiin, että meidän mielestä se on kaikkein järkevin että saadaan asia nopeasti alueelle ja saadaan mahdollisuus operoida tässä pitkään ja saadaan ehkä sitten keskeisimmältä osalta parannettua asioita. Se oli seuraava. Joo, ravintolapalvelut, mä en ihan varma, onko ne ulkoistettu? Kyllä joo, siellä on itse asiassa. Joo. Mietitään sitä, että kuinka ne varmaan hyötyy siitä palvelusta kuitenkin, kun paranee, että onko sitä mietitty. Varmaan on mietittykin. Kyllä me yhteistyössä on käyty asioita läpi, mutta ravintolapalveluiden kannalta varmaan niin mä luulen, että se sujuvuus ja se volyymimäärän kasvattaminen varmasti onnistuu tässä ja totta kai sitä kautta, että mä uskotan, että me saadaan enemmän ihmisiä tänne jatkossa. Meidän on pakko miettiä, että missä tulee se seuraava iso loikka ja yksi ensimmäinen keskeinen asia on, että me saadaan infra- ja ottelutapahtumasta viihtyväisempi. Ja sittenhän meillä on niin kuin helpompi miettiä myös kaikki ne palvelut. Totta kai tässä alusta saakka pitää heti lähteä sillä, että mitä oikeasti tarvitaan, miten se funktionaalisesti toimii myös niin, että ihan niin kuin jonottamisesta laakka me ollaan käyty aika paljon läpi, että miten pitkä niin kuin, että siellä on, nyt kun sinne on lätkästy asioita ja ne ei välttämättä ole oikeissa paikoissa oikealla tavalla, niin se myös vaikeuttaa sitä ostokokemusta. Mutta se on niin kuin, mutta nämä on asioita, joissa mä tiedän, että he ovat erittäin avoimia ja ollaan valmiita keskustelemaan, että mikä on niin kuin tavallaan käyttökokemuksen kannalta se keskeinen asia. Että ei tässä niin kuin, vaikka tässä ensimmäisessä vaiheessa, niin ei niin kuin, tavallaan kuitenkin lähtökohtainen asia siinä on se, että joo, meille se on ihan hyvä, että meillä ehkä paranee mahdollisuudet operoida tällä stadionilla pitempään, mutta se suurin piirti on se, että se on meidän faneille parempi paikka. Ei tuo eteläpääty esimerkiksi sellainen, että siellä voi järjestää yritystapahtumia ja ottelutapahtumia ulkopuolella. Tämä on ihan puhtaasti mietitty, että tuulisade ja fanien tilat on saatava paremmaksi. Sillä ei ole mitään muuta niin kuin isompaa arvoa sille. Ja taloudellisesti. Sitten. Mikä tämä pohjoispäädyn aikataulu? No,
mä oon optimisti ja mä oon pustanut kovaa ja mä toivon, että 2019 syksyllä aloitetaan ja 2020 kaudelle valmis. Mutta tota, kyllä mä uskon. Mä haluan uskon. Tota, semmoinen, ootteko te hakenut näihin korjaushankkeisiin vastaavanlaisista projekteista ulkomailta, Pohjoismaista? Jotain tämmöisiä, mitä on tehty, miten on tehty varmaankin? Ollaan haettu paljonkin ja itse asiassa toistepäin, että aika moni maailmalla oleva seura on hakenut meiltä konsultaatioapua. Ei siitä, miten tämä nykyinen stadion on rakennettu. Kysyinkin voi oppia. Ei voi. Ei voi oppia. Miten ei tee? Se voi oppia. Nythän me kuitenkin, kun me ei tehdä niin kuin merkittävää uutta, siis vanhan korjaaminenhan, niin se on aika spesiaali juttua. Mutta ehkä enemmänkin siitä, että miten yleisö liikkuu, miten ne tarvii ja muuta, niin siihen on niin kuin, sitä on haettu. Oikeastaan ainoa, joka tekee hyvin pitkälti meidän ideoiden perusteella, tekee vähän vastaavaa, mutta ei kyllä missään nimessä, niin on itse asiassa Serbian Svesda, joka on sitten puhtaasti katsonut meiltä apua aika toistuneen. Sisältyykö näihin suunnitelmiin mitään vessoja? No nythän on hyvä tilaisuus miettiä niitä. Kyllä mä oon sitä mieltä, että pitää miettiä. Että varsinkin niin kuin pohjoispäädössä varmasti, kun sitten tulee sisätila, niin se tehdään kokonaan uudestaan, kun se tulee eteläpäädössä, niin nämä on osittain vielä avoimia kysymyksiä, mutta jo pelkästään se, että johonkin ei, nythän se tilanne on se, että siihen tasanteelle kun sataa, niin se tulee itse asiassa palloliiton lampuista läpi sieltä alhaalta. Ja pelkästään se, että saat katon ja sen tuuliseinän, niin se vaikuttaa siihen, että sinne kannattaa ja voi tehdä jotain, joka ei mene heti pilalle. Mutta tällaisissa asioissa, koska ne kuitenkin sellaiset, että mikä niihin viihtyvyyteen liittyy, niin mä haastasin ehkä teitä paneja ja asiakkaita sillä tavalla kertomaan, koska se mikä on mulle viihtyisää voi olla, että joku muu miettii sen täysin eri lailla. Mutta mä ehdottaisin siitä syystä, että mentäisiin kävellään kohta sinne, niin näette, että mikä, niin kuin, miten ne voisi olla ne tavallaan ne, niin kuin ne mahdollisuudet, että miten tämä saisi edes niin kuin toiminnallisemmaksi. Jo pelkästään lähtien jonottamisesta, lähtien niin kuin kioskien sijoittelusta, lähtien niiden niin kuin kenties muusta viihtyvyydestä, mikä teillä tulee mieleen. Että jos teillä on omia rekvisiittoja, niin me tiedän, että me ollaan nyt tehty joku sellainen pieni juttu sinne, mutta mehän ollaan mielellään kuunnellaan. Ne on aika pieniä tällaisessa projektissa sitten, niin kuin, että miten me tohon saadaan. Ja me varataan mielellään siihen kyllä rahaa, että se on... mä koen, että tämä on meille ensimmäinen kerta, jos me saadaan, mä vielä muistutan, että me pitää edelleenkin saada kaupungilta luvat tähän, niin jos me saadaan tämä, niin meillä on ensimmäistä kertaa myös niin kuin itsellä mahdollisuus, koska me ollaan aina ja ollaan edelleenkin vuokralainen, kun meillä on edes jonkunnäköinen näkymä, joka antaa meille paremmat edellytykset myös niin kuin investoida. Ei ole mikään ihan yksinkertainen asia, miksi joku investoisi toisen kiinteistöön omaa rahansa. Se ei ole niin kuin ymmärrätte varmaan, että tämä ei ole meillekään mikään ihan pikku asia. Meidän mittakaavassa tämä on niin kuin todella merkittävä ja iso juttu. Tämä rahamäärä on niin kuin aivan posketon. Ja me halutaan uskoa, että meidän pitää tehdä tämä. Tätä ei oteta jalkapallotoiminnasta pois, tätä ei oteta vaikka niin kuin siitä pois, että mitä tehdään muulle toiminnalle tai lippujen hinnoille. Tämä pitää vain yksinkertaisesti löytää rahat muualta. Ja löytää. Siellä oli takana. Joo, ihan pieni juttu tuohon etelä päätyy. Mä oon ihmetellyt hieman, nyt on aika vähän pöytä siinä. No, tää on esimerkiksi tosi hyvä pointti, koska ja se, että jos sinne nyt laitetaan pöydä, niin se on kuukaudessa pilaa, kun se on satanut täyteen. Mutta hyvä pointti ja kaikki istumat ja muut, mitä kaikkea sinne tekee, niin nythän meillä on mahdollisuus miettiä sitä. Ja tämä on sellainen, jota me ei tiedetä, ellei joku meille kerro. Se on niin kuin hyvin yksinkertaisesti, että me ollaan hyvin avoimia, mitä sen... Että jos ajatellaan se kuori, niin mitä sen sisällä tapahtuu, niin kunhan se on vaan hätäuloskäynnit ja muut löytyy, niin me ollaan aika avoimia sen suhteen, että mitä sinne halutaan sitten loppupelissä. Siellä oli jollain muulla, että siellä... Onko tämä nyt sitten se loppuvaksi 3 miljoonaa? Joo. Jos puhutaan sitä kaupungin luvasta, niin tarkoitaan lupaa koko ykkös- ja kakkosvaiheen lupaa vai tuleeko... Ensiksi ykkösvaihe, joo. Okei.
Joo. Okei, niin hän pääsee osina. Eikö se niin mene, kun saa jalan oven väliin, niin sitten se on vähän niinku... Toi etelä on vaikeampi. Ei, toi etelä on vaikeampi. Toi etelä on vaikeampi, koska tää on todella suojeltu kohde ja toi pitkä näkymä tuolta, niin on esimerkiksi meille mitään muuta mahdollisuutta tähän, että kun tää on niin kuin läpinäkyvä lasia. Se on kaikki muu. Ylöspäin rakentaminen no, kaikki muut no. Että tota... Että se on säännelty niin kuin poikkeuksellisen tarkkaan. Sitten tuleeko vielä? Ja, yleisesti tässä nyt ei toi kuulu tähän mitenkään, mutta onko mitä ajatuksia tuosta idän parantamisesta muutama otteeseen vuodessa ja käydessä, kun laitat Se ei osa tätä hanketta. Niin, ei ollenkaan. Niin, niin, ei ollenkaan, mutta kun me kävellään kohta, niin meillä oli esimerkiksi yksi idea, millä, koska se on mun fiilis on, että se on liian ahdas, että sä tuut ulos, joudutat sisäänpäin, siinä on niin kuin kioskit ehkä väärässä kohtaa, ja kyllä se sellainen feng shui on siellä vähän huono, tai vähän no, tosi huono. Mutta tämäkin on esimerkiksi se, että jos me pidetään olemassa olevat rakenteet, niin by all means, jos jollain tulee hyviä ehdotuksia, niin meille mikä ongelma niin kuin tehdä sitä, mutta ne on kaksi eri asiaa. Nyt puhutaan siitä, että haetaan toisen kiinteistön rakennuslupia tai sitten tehdään jotain somistusta tai tällaista käytännön järjestelmää. Ne on kaksi eri asiaa, että ei sotketa niitä siltä osin, mutta ymmärrän hyvin pointtisi, että kyllä. Joo, se on pakelasius siitä. Joo. Semmoinen pieni juttu, noin piistuneet, onko mitään tarkoitus uusia kannattajapäivytyyliä muualle, koska on aika rajattu niitä osaa? No sehän on kiinteistöomistajan asia ja voisin väittää, että he eivät ole panna siihen penniin. Mutta aikoo puolelta. No, me ei saada sitä tehdä ilman heidän lupaansa. Onko se meidän ykköskohde, niin kyllä mä mieluummin teen tämän tuulun ja sairaussuojaan. Nyt Sami varmaan voi sanoa, että me haettu tarjouksia myös jonkunnäköisiin tuollaisiin muihin tuoleihin, mutta mä pidän realistisempana sitä, että kun miettii tällaisen urheiluseuran käyttökohteita, niin käytämmekö tuohon 200 000 vai käytämmekö johonkin muuhun, niin tällä hetkellä todennäköisesti, tai siis ei todennäköisesti, vaan valitaan joku muu tällä hetkellä. Koska nämä luvut ei ole mulle mitenkään selkeää, että mitä tämmöinen investointi maksaa. Siis sellainen vaihtaa, esimerkiksi klubipäivän tuolien vaihto olisi 75 000. Okay. Se on iso summa. Se on tosi iso summa, joo. Joo. Se on tosi iso. Joo. Nämä on kaikki niin kuin suomalaisen jalkapallon isoin summi. Tämähän on ihan posketon summa ja tämä ei ole business case. Mutta on enemmän se, että jos me ajatellaan, että jos me halutaan tässä 30 vuotta toimia, niin ei me voida vaan täällä olla ja valittaa, vaan meidän pitää valmis olla tekemään myös jotain. Tämä on ihan, siis kaikki kun puhuu, mä oon yrittänyt alusta saakka puhua, että me ollaan tämmöistä peruskorjausta. Me ei olla tekemässä rakennushanketta. Ja peruskorjauksessa me tarkoitetaan, että me yritetään parantaa jotain olemassa olevaa jonkinlaista toiseksi. Ei tähän ihmisillä on ollut jotain käsityksiä, että tässä tehdään jotain, niin kuin, jotain massiivista, joka lähtee aika paljon siitä palveluliiton olosuhdeohjelmasta, jossa selvitettiin kansallistadion eri paikkoja, mutta sehän ei meidän tekemään. Joo. Ehkä sellainen voi olla, että osa ei tiedäkään, mutta tässä rajoittaa tietty sekin, että ei tässä tontilla ei ole tilaa tavallaan. Ei meillä mitään mahdollista, joo, just näin. Se on ihan totta, että tontin rajat tulee joka puolella vastaan. Ja ollaan me tehty paljon piirustuksia, joissa ollaan ehkä vähän niin kuin mahdollisesti mietitty jotain asioista viereillekin tontille, mutta jos me sellaista lähdettäisiin ajaa läpi, niin sitten realismi olisi, että me puhutaan 5-6 vuoden siirtymäajasta sille, että voidaan aloittaa mitään. Jos tehdään pois omalta tontilta, jos tehdään mitään, mikä vaatii mittavaa rakennusoikeutta tai laajennusoikeutta, niin me puhutaan siitä, että 5-6 vuotta tästä eteenpäin on realistista saada jonkunnäköistä lupaa. Ei ole realistista just tällä hetkellä. Vähän muualla, kun mainitsin tämä ahtaa tontin rajat, niin mikä on nyt tällä hetkellä tilannetta naapurin siis? Niin, sehän on gründaushanke, joka kerrotaan niin kuin jääkiekko tarinalla. Et jos hankkeessa on 380 miljoonaa rakentamista ja 30 miljoonaa jääkiekkohalliin, niin kukaan ei voi mulle tulla sanoa, että se on jääkiekkohalli. Sehän on gründaushanke ja mun ymmärtääkseni heillä on asia edennyt.
ei sit sinänsä se ei tähän hankkeeseen vaikuta. Mä oletin, että se olisi voinut vaikuttaa, että tässä esimerkiksi rakennuskorkeutta olisi muutettu tai että se olisi ehkä löyhännyt näitä kriteereitä, mutta ei se ei ole. Se ei ole. Et nehän tekee suurimmassa osaksi maan alle ja ne on myös tuolla, joka ei ole tässä pitkässä julkisivunäkymyssä, joka on niin kuin aika kriittinen tällä osalla. Viimeinen tieto, joka perustuu ihan tällaisiin niin kuin epämääräisiin tietoihin ehkä, mutta mä on, että se tulee tapahtumaan jollain aikataulussa. Kovasti on lohkomassa näitä kenttiä. Katsotaan. Kaikki mitä tehdään ekstraa, niin niitä kannattaa miettiä ja niihin kannattaa hakea tarjoukset, mutta tämä on se, mitä tällä rahalla saa. Ja sitten pitää miettiä, mitä jatkossa niin sitä vielä erikseen kehittää. Et sehän on aina niin kuin loppupelissä se, mikä se investoinnin suuruus ja mikä siitä saatava hyöty on. Ja joskus niin kuin se on vaan niin kuin eri mittakaavissa. Joo, on se fakta, jos me pannaan 4 miljoonaa, niin kyllä se paine sen jälkeen on kaupungilla. Jos pitää kehittää istuimia tai liikkoja. Niin. 4 vuodessa on toista stadionhanke jo saatu pois ja muuta. Näin. Mä haluaisin olettaa näin. Mutta siis edelleenkin mun mielestä meillä on ollut kaupungin kanssa tosi hyvä yhteistyö ja kaupunki on ollut meille ihan, niin kuin, ihan ok. Et enemmän se on se, että tämä alue on, siis kaupunki itse haki tähän vastaavaan hankkeeseen 4 vuotta rahoitusta itseltään saamatta. Ja että heillä on itse tunnistanut tämän saman ongelman. Että kyllähän me tässä ollaan kuitenkin, niin kuin nähdään, että me tehdään hyvää kaikille. Et mä en niin kuin näe, kuka tässä voi olla joku, joka tässä kärsisi tässä asiassa. Tuohon HGC vielä liittyväksi, että lähtee rönsylle eri suuntaan. Se Pukin harjoitushalli, mikä on sen tämänhetkinen tilanne, on siitä mitään enää uutta tietoa vielä? Toistaiseksi sinne alle pyydetään sitä parkkihallia niin. Ilmeisesti edelleen pykäämään. Joo, siis heillä on suunnitelmat siinä parkkihalli, mutta tietenkin niin. Mulla on tuossa vielä 12 vuotta vuokrasopimusta jäljellä, johon mä en aiottu luopua. mulla on sellainen usko, ja nyt mulla on sellainen usko, että loppupelissä tämän alueen harjoittelu ja jalkapallomahdollisuudet tulee myös kahden hankkeen myötä paranemaan nykyisestä. Mulla on itse asiassa tosi vahva usko tähän, että itse asiassa kaikki, että myös jalkapallo-olosuhteet tulee lopulta paranemaan. Mutta siinä pitää olla tosi tarkkaa. Joo, ei näy. Ne on tiukkoja keskusteluja. Vähän kohtuuttomalta se tuntuisi, että parkkihalli priorisoitaisiin nuorison liikunnan sijaan esimerkiksi kaupungin. Kyllä. Ja mehän saatiin kaupunginhallituksessa päätös siitä, että näin ei saa tapahtua. Joo. Mutta tietenkin niin kun kaupunginhallitus joskus omia päätöksiä myöhemmin kumannutkin. Mutta kaupunginhallitus on tehnyt yksiselitteisesti päätöksen asiasta ja siinä tietenkin niin kun, se ei olisi tapahtunut ilman HJK:n vahvaa myötävaikutusta. Mä olen Junnu-Koutsi ja viimeisen puhuin, mitä mulle on sanottu, että PK saisi siihen, että tulisi halli ja poliksista toisista tulisi tekoisi Nurmin naulaa ihan huhuja siis. Niin, kaikkihan mahdollista. Joo. Siis viittaat siihen, että paranneeko jalkapallo-olosuhteet, jos palkenta kutoselle tulee täysimittainen halli ja palkenta ykkösestä tulee lämmitettävä tekonurmi, niin kyllä ehkä silloin se kriteeri täyttyy. Mutta nämä on huhuja siis. Joo, hyvä. Hei, lähdetäänkö kiertämään vielä kysymyksiä ja kommentteja? Tollainen niinku koju, tällainen koju, tässä on kauhea tuulitunneli, niin ajatus on se, että tosta noin, niin jatketaan tota seinää vähän tähän, tehdä, että tossa on niinku sekä tonne että tonne päin jo toi lipun myynti, että se on vähän tuolla kauempana, että se ei tule tähän piiloon, että se on niinku kahteen suuntaan. Tässä voi, otetaan nää kiskat pois ja tässä voi olla sitten myös niin kuin ravinnon myyntiin molempiin suuntiin, jos halutaan, se pitää vielä tarkkaan ottaa miettiä. Ja sitten tähän ylös laitetaan joko iso skriini, jotta se niin kuin ideaalitapauksessa molempiin suuntiin, mutta jos ei saada siihen lupaa, niin sitten katsotaan sitten toiseen suuntaan tai sitten vaan lasitetaan se. Ja että se tulisi niin kuin, eli tässä on jo tämä
niin ennen kuin tullaan stadionille, meillä on tässä enemmän mahdollisuuksia sekä lipunmyynnin osalta, ettei siihen tule jono, eikä se lipunmyyntijono tule tähän eteenpäin ole täällä piilossa. Ja siihen voi, koska siitä tulee niin sen verran iso, niin samalla myös fanimyynnin ja ehkä jonkun ravintomyynnin tänne ulospäin mahdollistuu. Koska tota, nythän moni ihminen odottaa tässä, niin voi olla jo ihan järkevää siinä vaiheessa. Tuuliblokki tulee täysin. Ja tässä on sitten helpompi myös tehdä tämä alue niin, että sisääntulon jälkeen päästään niin kuin jouhevammin sisään, että kaikki ei jonota samaan kohteeseen. Meidän alkuperäinen ajatus, mutta toki te voitte sanoa, ja, mutta ehkä jos ajattelee niin kuin esimerkiksi ostamiskäyttäytymisen, että tämä kioski otettaisiin kokonaan pois. Tämä vähän blokkaa sitä sisääntuloa. Se haittaa sitä, mihin ihmiset tulee, jolloin tähän jäisi huomattavasti paljon enemmän tilaa tehdä, niin kuin ihmisten ensinnäkin tulla sisään, jolloin ne jonojen muodostuminen ei olisi niin huono. Mutta tässä me ollaan tosi avoimia, että meidän näkemyksiä tai meidän kokemus ja ravintoloitsijan kokemus, mä en tiedä mikä teidän kokemus, mutta tämä kioski jopa kannattaisi ottaa kokonaan pois, jotta tähän tulisi enemmän liikkumatilaa. Mitä meillä on, niin kuin, mitä me ollaan ymmärretty ja me voidaan olla väärässä, mutta niin kuin teidän ja ravintoloitsijan tahtotilaa, niin se, että jos tähän tulisi pitkä tiski, josta myydään tähän suuntaan, niin se auttaisi oleellisesti sit ja nopeuttaa sitä prosessia, ja jolloin me saataisiin tonne tilaa, mutta tähän saataisiin niin kuin tohon päin myytävä tiski. Mutta toki niin kuin tässä mehän ollaan tosi avoimia tämän suhteen, että jos teillä tulee. Kuulostaako se teidän mielestä järkevältä? Koska silloin tavallaan, kun on mahdollisuus saada tähän näin ihan erinäköinen tuohon päin menevä, ja sitten tietenkin noin kaksi viimeistä kiskaa jäisi tuohon tollasenaan, jolloin meillä on niin kun, ihmiset pääsee helpommin sisään, siihen ei tule tuohon sellaisia isompia blokkeja, ja tässä näin niin kun, löydetään niin kun, mahdollisuudet tehdä tämä paremmaksi, tämä kohta. Lasiseinä katto. Joo, lasiseinä katto. Eli tää siis kyllä jatkossakin näkee tonne. Joo. Kyllä. Joo. No ei mä tiedä kuinka pitkä se on, sitten vähän ehkä sellainen, että se jätetään. Että eihän siinä ole mitään syytä, miksei se voisi olla pitkäkin. Sehän voi olla pitkäkin, mutta sitten tietenkin riippuen pelistä, että ja se on enemmän niin kuin ravintoloitsijan päätös, että kuinka monta sitten siihen tulee myymään. Eihän kyse ole siitä, että onko paljon kiskoja vai ei, vaan se, että miten miehitetään se, että kuinka moni niin kuin myy. Mutta onko teillä tähän näin niin kuin jotain? Sitten totta kai tässä näin niin pitää miettiä, että meillä on tässä katto, meillä on tässä jonkun verran tyhjää tilaa, että mikä teidän näkökulmasta olisi sellaista, joka tekisi siitä paremman. Onko teillä tähän näin jotain? Katso, se seinä tulee tuohon. Niin lasiseinä tulee tästä ylös ja katto tuosta noin. Eli tonne asti. Eikä tuolta, toi nykyinen katto jatkuu samassa mittakaavassa tähän. Ja sitten tähän tulee lasiseinä. Eli tää on edelleen saman kokoinen, mutta täällä on seinä ja katto. Niin ei siihen ainakaan sada sitten. Että sit saa olla aikamoinen niin kun tuuli. Tonne päinhän se on edelleen auki. Onko se laskettu, kun se kaartaa tosta vähän alaspäin, niin kuinka korkeaks se tässä kohtaa? On, se on tosi korkea. Se on tosi korkea. Eikä sitä tarvii edes hirveästi tosta. Sitä ei tarvitse tosta oikeastaan enää niin matalaa. Mitä materiaali se kannattaa? Mun ymmärtääkseni tuota samaa. Ja on me siihen mietitty myös, että kannaako siihen aurinkopaneelit, mutta joskus sit se realismi on kuitenkin niin kuin ehkä vähän. Mutta tämä on todella tarkkaa. Täällä on käynyt maisemakuva-arkkitehti kaupungilta ja kaavoittaja useita kertaa katsomassa, että mitkä ne edellytykset tähän saa tehdä. Meillä on nollasaumaa, jos tämä ei ole lasia, ja tuossakin pitää olla tarkkana, mutta se on korkea. Korkeus on hyvä. Ja totta kai siihen tulee, tai ei totta kai, mutta siihen tulee niin kuin havupuistoluukut ja lasi on sellaista, että ei täällä niin kuin paahdu ihan. Että en tietenkään rohkaise ketään savuttamaan, mutta no niin, jatketaan. Toi tuli naulalle.